päivää vaan. Päivää. Kuinka voimme auttaa? Aamu sarastaa ja auton moottori jyrähtää. Jarno Ahma ja Alpo Kurkinen, Team Ahma on valmiina lähtemään. Yhteyslaaneittiin asiakastien sivussa jo odottaa teidän ritarit. Maantiepalvelun ykköstyypit. Team Ahma, Alpo Kurkinen on Jarno Ahma. Parhaat ystävät saa 95, kun tien päällä mennään. Korjaavat kaiken mitä et uskoiskaan. Se olla kahvitauko, turvallista matkaa. Päivää, sano päivää sille, päivää sille. Keitto jäähtyy ja ristäti tappaa. Voi hitsi, nythän mä vasta hokasin. On oikeesti tyhmä elämätiellä. Pienet ilot ja ikimuistoiset hetket. Team Ahma, Alpo Kurkinen ja Jarno Ahma. Parhaat ystävät saa 95, kun tien päällä mennään. Korjaavat kaiken mitä et uskoiskaan. Se olla kahvitauko, turvallista matkaa. No voi hitsi. Mitä? No voi hitsin hitsi. No mitä? Eikäkö tuli vaan mieleen, että tämä on aika vanha auto? Ai mitä? Sanoin, että tämä auto on aika vanha. Ai nythän mä vasta hokasin, että tarkoitit, että tämä auto on vanha. Team Ahma, Alpo Kurkinen ja Jarno Ahma. Parhaat ystävät saa 95.